Eli nyt pitäisi mitata kuumetta koiruudelta. On etu, jos on mittari, joka on melko vikkelä, että ei tarvii 10 minuuttia käkkiä mittari pakoputkessa. Koiralla lämpö mitataan peräsuolesta. Useimmat koirat ei siitä niin välitä. Niille se ei ole niin iso juttu. Mutta tämmönen iso koira, kun se lähtee riehaantumaan, niin se toki häiritsee joskus. Niin hyvä tapa on ottaa koiraa vähän täältä mahan alta kiinni. Se rauhoittaa pikkasen koiruutta. Häntää siirretään sivuun. Ja sitten laitetaan kuumemittari paikoilleen. Tää käsi on myös hyvä olla tää mahalla, koska nyt jos se istattaa, niin me kadotetaan 1 kappale kuumemittaria. No ei sentäs. Koiran normaali lämpö on 38,5. Ehkä 39, kun jännittää. Hienosti menee. Ja 38,4 on lämpö, eli normaali lämpö. Hyvä.